taas tämmönen harvinaisen lämmin syyspäivä. Syyskuun viimeisiä päiviä vieläpä. Ulkona 21 astetta lämmintä ja tässä kehkeytyi lyhyessä ajassa sitten tämmönen cruisingi. Lähdetään sinne nyt sitten, eli kokoontumispaikkaan Aulangon näkötornin parkkipaikalla ja siitä lähdetään sitten ajelemaan Hämeenlinnan kaupungin halki. Thank you.
Mitäs tälle? Autosta. Kumpi ei pääse? Ei kukaan. Olisi ollut viimeksi, jos mennyt ensin ulos. Mä menen ulos, niin. Joo. Painatin tää ikkuna.